Kuule äijä, häppä mulle toinen kali. Tää nyt vittuu siitä, kun se vitun saatana AVV viikkaa siitä. Ei vittu, tää on kyllä. Jaha. Ei, tuo tosissas. Please welcome to the stage. It's Mankinen. I'm bot. You are I'm bot. Mitä vittua? Vittu 10 HP menee puskeen. Puskeen homma. Bro, HP, noob, green, eik, to nah! Oh god. Fuck noob team. Api kynttä. Oi jaa, mä sanoin, että näet sokee vielä. Kipsterink. Tuu tääkään. Satana! Tonko takia mä oon sulla AVP? Siellä viiää vittu, kun mun on kaupassa. Ai Raksalle 5 HP vai? No niin. Mitä vittu kertää selkää? Hyvin. Mä näin sen Raksalla. Raksa api. Kyt! Oi Jeesus. Vittu mikä botto Franker. Mikä vittu Kolin kolin. Puukko, puukko. Miten? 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 Negev, negev! Oh, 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 no. Volvo!
Oh no! Mitä vittua? Flash bang. Vähän lisää pläsyy. Oh my god, you profi. Kyllä toi turkkilainen on suolainen jätkä taas. Flash and go kill him, man. Flash who? Ei vittu liikettä. Kiinni. IP. Ei vittu, kyllä on käsi nova pelaaja. Ei vittu. Monta kertaa haulikolla voi ampua vittu ohi. Kaikki miesnaiset totettaa Frederikin toiveen, mikä jättää riitoja kuhusin. Mutta mitä tänne olette niin kovasti heini? Te nyt laitetutte kaikki laulamaan. Eikä biisi, kun ollaan kanarilla, en tietysti mitä. Se nimi tietää Gran Canaria! Tervetuloa! Come on! Let's go, boys! Ladies and gentlemen! Kaikki ihan miettäni näin ja laihat tuvet tykyttäni. Hei, mennäkö kuutamo uinille? Hei, Gran Canaria! Mä astun aurinkoon, mua naiset tuntuu.